Aampiaiset on hyödyllisiä hyönteisiä puutarhassa, mutta terassilla istuskelijoille ne ei ole kovin kivoja vieraita, koska ne pistää. Ja jos pesä on lähellä terassia, se kannattaa tuhota tämmöisellä aampiaissuihkeella, joka suihkutetaan siihen pesäaukon suulle. Se estää hyönteisiä lentämästä ulos tai menemästä sisään. Ja tämä suihkutus kannattaisi tehdä varhain aamulla tai myöhään illalla, jolloin ne hyönteiset ei lentele. Ja sitten muutaman tunnin kuluttua siitä suihkutuksesta sen pesän voi poistaa, niin että lopulta terassillakin voitaisiin istuskella ihan rauhassa.